Mutta aluksi lyhyesti koronatilanteesta. Tervetuloa mm. peruspalveluministeri Krista Kiuru-lähetykseen. Kiitoksia. Merkeissä, niin otetaanko se valmiuslaki nyt voimaan käyttöön? No kyllä, tämä valitettavasti yhä lisääntymään päin. Ja Tältä osin koko maassa tilanne saadaan vakautettua vain, jos epidemian hallintaan sitoutuvat kaikki. Sista numerot on saatava alas. Olen jo viikoittain tästä asiasta puhunut. Käänne tapahtui muutama viikko sitten siihen, että, että meidän tartuntojen määrät lisääntyvät eri puolilla Suomea ja meidän on saatava nämä numerot alas. Sillä, pahimmillaan, no pahimmillaan sairaanhoidon tarve kasvaa niin valtavasti, että siihen tarpeeseen ei pystytä reagoimaan. Ja siksi näitä etupainotteisia rajoitustoimia tarvitaan joita kentällä nyt vahvasti tehdään, ja mutta, tänään jälleen yksi alue on siirtynyt leviämisvaiheeseen. Mutta riittävätkö nämä toimet? No, meillä on käytössä normaali lainsäädäntö ja nämä toimet, joita alueellisessa etupäädyssä tehdään, ja siltä osin olemme vahvasti vedonneet myös kansalaisia siinä, että et muistetaan... Kiitos. Ja nyt soteen syöväreihin nimittäin toimittajamme Pasi Peiponen käväisi tänään mäellä. kysymässä kansanedustajilta, että miltä tämä tuore sote oikein maistuu. Tervetuloa mukaan kokoomuksen kansanedustaja Elina Lepomäki ja sote Liina Kaisa Tynkkynen ja vielä peruspalveluministeri Krista Kiuru. Kiitos. Kiitos. Niin tosiaan hallitus toi tänään eduskuntaan sote jälleen hieman ruuvatun sellaisen. Se rakentuu 22 tämmöisen itsehallintoalueen, hyvinvointialueen varaan. Ja sitten Helsingissä ja Uudellamaalla neljällä muulla Uudenmaan alueella vähän oma erillisratkaisu. Niin tota, miltä tämä hallituksen sote-esitys oikein näyttää oppositiosta käsin Elina Lepomäki? No, jos lähdetään siitä, että Suomessa asuu 5,5 miljoonaa ihmistä, tämä vastaa eurooppalaista suurkaupunkia, tämä meidän väestömäärä. Ja me ollaan tekemässä nyt kolmatta hallintotasoa tähän maahan. Ei ole mitään järkeä, näin sanoi Elina Lepumäki, mitä vastaa ministeri Kiuru. No kyllä tässä ajassa on paljon järkeä siinä, että myönnetään, että tilannekuva on varmasti kaikille puolueille ja myöskin isolle tutkijamaailmalle yhteinen. Meillä on paljon haasteita siinä, millä tavalla me sosiaali- ja terveydenhuoltoa hoidetaan. Ja näillä hartioilla, jotka meillä on, niin me emme ole enää pärjänneet viimeisinä vuosina. Asti me tiedämme jo, kun olemme tämän hevosen selässä olleet monet kerrat, niin emme ole ensimmäistä kertaa Rodeon kyylissä. No sote-tutkijamme ja asiantuntijamme tänään, että aina kun se sote on tullut, niin se on myös kaatunut. Niin Liina Kaisa Tynkkynen, uskotko, että tällä kertaa sote saadaan maaliin? Ei, ei se... No hallitus ei kuitenkaan ole asettanut toisin kuin viime vaalikaudella, niin sotelee minkälaista säästötavoitetta, niin Krista Kiuru, oletko tässä nyt luomassa jonkinlaista avointa shekkiautomaattia? Emme leikkaamassa hoitajia. Me emme ole vähentämässä tätä rahoitusta. Sellainen mekaaninen juustohöylä tai leikkuri, joka asetettiin muun muassa viime kaudella, osoittautui mahdottomaksi Suomen ja parannetaan myöskin johtamista tässä koko järjestelmässä ja siltä osin saadaan vaikuttavuutta aikaan. Mutta kun kokoomus on kovasti nyt kritisoinut sitä, että tässä kustannuksia jotenkin kasvaisivat tai ainakaan tavoitetta ei siellä ole, niin Elin Lepamäin, miksi te olette näin paljon kritisoineet? No niin, no siis jos puhutaan rahoituksesta ja kustannuksista ikään kuin vähän semmoisena erillisenä yksityiskohtana tässä sotessa, niin sitten me ollaan tuhon tiellä, niin meille ei ole yhtään mitään. Ja nyt on valitettavasti näin, että, että tosiaan tässä teidän esityksessä ei ole minkäänlaista kustannusjarrua, mutta itse asiassa sitä vastaan siinä on kustannuskiihdytin. Ja ministerivastaus tähän. Kritiikkiin. No minusta tuo ei kuulosta valitettavasti kovin. Lupavalta. Me tiedämme, minkä takia kolme miljardin säästötavoitteet eivät saaneet eduskunnan luottamusta. Sellaista ei ensinnäkään voi tehdä. voitaisiin kolme miljardia valmiiksi päältä imuroida pois. No, me emme ole tekemässä sellaista uudistusta. Me emme ole tekemässä sellaista uudistusta, jossa me ajattelemme, että ihmisiä hoidetaan sillä, että olisi vähemmän merkittävästi rahaa käytössä jo heti valmiiksi kuin kanat pellossa. Se ei ole mahdollista. Tällaisena aikana meidän pitää pystyä tehokkuuteen. Niin Saattaisinpa vaikka perustaa Tukholmaan tai Tallinnaan nyt jonkun sivupisteen, ja kuka tahansa Suomen kansalainen voisi käydä oman kuntansa rahoilla siellä hoidattamassa itsensä kiireettömässä hoidossa. Niin kuin, että valinnanvapaus mutta voi toteutua jossakin Sittysin muualla tämän... kuin Suomessa? Aivan, mutta Suomen ei Suomen sote-uudistukseen. Haluaisin <hums> todeta, mutta eihän mitään todeta mitään että edustaja Lepomäki me kunnioitamme Suomen perustuslakivaliokunnan antamia reunaraameja. Totta kai, mutta se ei ole vielä arvioinut esitystä. Ja sovittaa neljötä kolmioon, ja me emme tule sitä tekemään. Me olemme oppineet aikaisemmista mistä virheistä. Ja kasvukeskuksilta, maakuntiin tai vice versa. Mutta näin Nyt mutta tässä on kysymys. tässä on, jos mä saan vastata näin tähän. Sehän. Niin, lähtökohta on se, että sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitus tulee seuraavana vuosikymmenenä kasvamaan. Sen takia, että ylipäätään se prosentti, Joka tähän lisääntyy rahoitusta palvelutarpeen näkökulmasta tulee olemaan merkittävä sen takia, että me ikäännymme, meillä tulee monia muita haasteita, jonka johdosta sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitus tulee lisääntymään. Mä en pidä siitä, että asioiden kokottuudesta ei puhuta, puhutaan vain sen osista ja halutaan saada asiat näyttämään aivan toiselta. Jos tämä olisi. Ratkaistu jo kokoomuksen mallilla 2011-2015. Yritimme sitä, itsekin oli siinä hallituksessa ja sokeassa uskossa siihen, että tämä onnistuisi. Mutta kunta-uudistusta on jo kokeiltu ja yritetty saada kunnille vahvempia hartioita tätä tehtävää tekemään. Kiitos. Nyt riittää. Me viemme tämän uudistuksen läpi ja lopetamme tämän soten rakenteellisen ja seuraavaksi siirrymme sisällölliseen kehitykseen. Ja paaraan. nyt riittää tämä keskustelu, koska aika loppuu. Kiitoksia tästä esitys menee läpi sote, niin se on sitten 2023, kun se astuisi hallituksen askelmerkkeen voimaan.